Kova P. Pauli Pertta U. 1005. Tossa olisi. Pauli Pertta Unkari 807. Googlettakohan siitä. Tosissaan joo. Tio vaihtovirta ja toi asutossilla toinen puoli risana. Ja. Joo. Tuo on rikkinäinen. Tulee 483 ja 483. Tämä on ehjä, mutta tässä on vaan vitun lyhyet jalat. Ei se mennyt ihan heittämällä. Mut löytyy tosissaan osa, joka on nyt sitten täältä upsista tähän hakkurilaitteeseen, ja tuossa on näköjään ilmeisesti säätö tuonne ulosotolle. Katsotaan saadaanko siihen jotain kehiteltyä sitten. Juu. Ei siinä mitään. Jatketaan säätelyä. Sulakkeen vaihto vielä pienempään, niin avot. Niin homma toimii.